vihdoin toi digitaalinen itsenäisyys kansalaisaloite meni läpi. Eli toisin sanoen seuraavaksi se menee eduskunnan käsittelyyn. Ja mä oon siis seurannut tätä nimenomaista kansalaisaloitetta aika pitkään, koska tällä hetkellä tämä on niinku oikeasti meidän kansallisen turvallisuuden ja meidän oman henkilökohtaisen tietoturvan niinku kannalta tärkein niinku diili, mitä täällä Suomessa ollaan tekemässä. Joo. Tein siis tästä muun muassa tunnin mittaisen videon tästä aiheesta ja näistä vitun kaikista kiekuroista ja lonkeroista, että mitä tämä oikein niinku sisältääkään. Että joo, toivottavasti kiinnostaisi ja kävisit katsomassa, koska niinku, siis oikeasti tämä on niin iso soppa, että huhuja. Mutta siis tiivistettynä tämä Kela-diili, mistä ne on puhunut, se toimisi yksinkertaistettuna silleen, että meidän kaikkien suomalaisten tiedot siirretään Suomessa sijaitsevilta keskustietokoneilta Amazonin pilvipalveluun. Ja siinä on muun muassa, eli siis toisin sanoen, se on jo jonkun toisen tietokone, kenelle me laitetaan se. Ja ne on näitä isoja datakeskuksia. Ja tässähän on muutamakin ongelma. Ensinnäkin, ne ei suostu kertomaan, että missä on nämä meidän tiedot, koska se on osa turvallisuussuunnitelmaa, että he ei kerro, että missä ne sijaitsee. Eli ne sijaitsee Euroopassa, mutta ne myös voi sijaita Euroopan ulkopuolella. Me ei ihan tarkkaan tiedetä. Ja sellainen juttu, että USAn ja Israelin hyökkäyssota Iraniin, niin sen seurauksena Iran on pommittanut näitä Amazonin datakeskuksia, niin mistä me voidaan olla varmoja, että meidän tiedot ei ole menossa just tämmöisiä, mitkä on niin kuin aktiivisia sotakohteita. Ja sitten päästään siihen ongelmaan, että Amazon toimii nykyään Palantirin ohjelmistolla. Ja Palantir on siis valvonta- ja vakoilualusta. Ja he ottavat datan parempaan käyttöön. Eli siis työskentelee Yhdysvaltojen armeijan kanssa ja ICEin kanssa ja hyödyntää sitä näihin pakkomaasta poistoihin. Mikä se sana nyt onkaan? Muutenkin kaikki nämä yritykset, mitkä tähän diiliin liittyy, niin ne on kaikki suoraan yhteydessä USAn armeijan kanssa. Ja siitä huolimatta USAn hyökkäysministeriöllä on tällainen osio siellä, että kaikkia yhdysvaltalaisia yrityksiä käytetään sodankäyntiin muita maita vastaan ja valtioiden pakottamiseen tekemään kuin he haluavat. Että vaikka ne ei oiskaan, niin silti USAn armeijalla on näiden yritysten tiedot ilmeisemmin, tai ne voi pakottaa ne yritykset antamaan ne tiedot Yhdysvaltain armeijalle. Ja me vapaaehtoisesti myös annetaan meidän tiedot näille yrityksille. Joo, ja mitäkään tietoja me annetaan niille? No, ensimmäisenä siirtyy sotilaiden tiedot, eli kaikkien asevelvollisten yhteystiedot, henkilötiedot, nimi, henkilötunnus, osoite ja puhelinnumero. Tulotiedot siirretään, sitten kaikkien tukien hakijan ja heidän perheensä tiedot siirtyy myös. Terveystiedot siirtyy, pankkitiedot, verotiedot ja maahanmuuttoviraston tiedot. Niin jääkö tässä mitään tietoja niin kuin meidän omaan maahan, tai siis silleen, niin kuin, että mehän annetaan niin kuin kaikki meidän niin kuin oikeasti turvalliset niin kuin tiedot, mitä me vittu tarvitaan, tai niin kuin, oh my god. Mä en siis oikeasti, tää on niin järjetöntä hommaa, että niin kuin siis yhdysvaltalaisilla yrityksillä, jotka vakoilee Yhdysvaltain kansalaisia, niin on saamassa meidän tiedot. Niin kuin, ootteko te ihan vittu tosissanne? No, hassuahan tässä oli se, että kun mä
tein tästä tämän videon. Mä lähettelin sitä videota joillekin poliitikoille ja osa mulle vastasi, mutta ei enää sen jälkeen, kun oli kattonut sen videon. Eli siis silleen, no comment, no comment. Joo, pitäisin aika tarkkaa silmää tästä edelleen, koska niin kuin Valavuoren sanoin, voitteko runnoa tämän läpi? Tai ne saattaa runnoa tämän läpi, koska niin kuin, myös EU:ssa tämä chat control, minkä ne runno läpi, koska niin kuin, ne teki sen äänestyksen just silloin, kun suurin osa näistä jäsenistä ei ollut paikalla, koska ne oli päässyt juuri lomalle. Että tätä on yritetty aikaisemminkin, mutta ne ei ole saanut tarpeeksi ääniä, niin nyt ne teki sen silloin, kun siellä ei ollut tarpeeksi äänestäjiä, että ne pääsi siitä niin kuin, voitolle tässä. Ja sitten ne otti tämän. Noniin, helvetin jees. Ja siis mitä Suomessakin haetaan, niin ne haluaisi tuolla muuttaa perustuslakia sillä tavalla, että poliisi saisi valvoa kaikkia kansalaisia ihan ilman, että olisi mitään rikosrekisteriä tai minkäänlaista epäilystä rikoksen teosta. Se pystyisi valvomaan sua. Mutta enhän minä nyt tee yhtään mitään väärää. Eihän tämä nyt vaikuta minuun. Mutta entäs sitten, kun säännöt muuttuu? Miten sä voit luottaa, että näillä ihmisillä on sun parhaat intressit mielessä? Ja sattumoisin nyt Suomessahan niin kun, Yle paljasti, että Suomi on jo työskennellyt Palantirin kanssa viimeiset 10 vuotta. Mun mielestä oli mielenkiintoinen ajoitus, että nyt yhtäkkiä aletaan mainostamaan sitä, että tosiaan työskennellään, tai ollaan työskennellyt Palantirin kanssa, koska niin kuin, nyt nimenomaan, koska tämä tulee julki, että me aiotaan syventää vielä sitä yhteyttä Palantirin kanssa. Näillä meidän kaikilla tiedoilla. Siis niin kuin Suomeen tulee oma AIS tämän seurauksena. Siis niin on käynyt UK:ssa. Siellä tämä diili, minkä ne teki Palantirin kanssa, niin on 600 miljoonaa. Tämä diili Kelan kanssa on 600 miljoonaa. Niin kuin 1+1 on 2 tai sitten mitä vittua. Niin kuin, oikeasti. Ja kirsikkana kakun päälle. USAn ja Israelin armeijat yhdistyy. Kongressi laati tämän NDAA, National Defense Authorization Act. Eli se on vuosittainen laki, joka määrittelee sen maan puolustuspolitiikan ja sen budjetin. Ja pykälä 224 luo pohjan kahden väliselle tutkimukselle ja kehittämiselle ja aseiden yhteistuotannolle ja kaikenlaiselle USAn ja Israelin väliselle sotilasteollisuuskompleksin yhteistyölle. Ja nehän tekee jo niin kuin ohjuspuolustuksen parissa yhteistyötä, mutta nyt ne haluaa liittää siihen tekoälyn, kvanttiteknologian, autonomiset järjestelmät, suunnatut energia-aseet, kyberteknologia, bioteknologia ja monet muut osiot. Ja he haluavat verkkointegraatiota ja datan fuusiointia. Eli siis Yhdysvaltojen armeijan data tulee menemään Israelin armeijalle myös. Ja justhan me todettiin, että me ollaan antamassa meidän tiedot yhdysvaltalaisille yrityksille, jotka nämä miljonäärit muun muassa seisoskelee tuolla niin kuin virkaan astujaistilaisuudessa. Mikä vittu se on, en tiedä. Ne seisoskelee siellä
ja muutenkin työskentelee niin kuin sen armeijan kanssa. Ja me ajatellaan, että ne ei muka tulisi antamaan niiden tietoja, kun ne on muutenkin hamstraamassa kaikkialla maailmassa kaikkien ihmisten terveystietoja. Ja siis kun nämä yritykset auttaa kansanmurhassa, tekee tekoälyaseita ja valvoo ja uhkailee, kiristää Yhdysvaltain kansalaisia. Miten te luulette, että ne ei tulisi käyttämään tätä teknologiaa meitä vastaan? Tai se, että miten ne, entäs mistä sä tiedät? Entäs sun kaverit, sun perhe, sun lapset? Mistä sä tiedät, mitä ne tekee? Ja mistä sä tiedät myöskään, että tekoäly ei tule koska sehän perustuu todennäköisyyksiin enemmän kuin faktatietoon, niin kuinka todennäköistä on se, että sä oot vahingossa tehnyt jotain ja hupsista keikkaa. Tekoäly on päättänyt, että sä oot jotain. Ja tekoäly päättää, että sulle tarvitaan rangaistus. Koska nämä yritykset ei halua reguloida tekoälyä, mutta ne haluaa myös päättää tekoälyn reguloinnista. Tämä on taas yksi niin oma soppansa, että huhuja. Mutta käykää katsomassa se video. Se on pitkä, mutta sitä ne just haluaa. Ne haluaa laittaa nämä kaikki tiedon palaset niin semmoisiin pieniin erillisiin, yksi asia tuolla, yksi asia tuolla, yksi asia täältä, niin sekalaiseksi sopaksi, että sitä ei edes näe sitä kokonaisuutta. Joo, meillä on vitusti informaatiota, mutta se, että meillä ei ole sellaista tapaa, millä me yhdistetään ne tiedot, että mitä ne oikeasti tarkoittaa. Ja tämä diili tarkoittaa meille valvontayhteiskuntaa. Haluatko sä sitä? Haluatko sä, että joku tuolla jossain päättää, että mitä sä saat tehdä, milloin sä saat tehdä, milloin sä saat ajaa autoa? Esimerkiksi EU:ssa nyt laitettiin säännöksiä, että kaikissa uusissa autoissa pitää olla kamera sisällä valvomassa. Ja nyt kun on jo näitä tekoälyautoja tai tekoälyautoissa, joilla on tekoäly kill switch, eli se tekoäly voi päättää, että ootko sä ajokunnossa vai et. Ja tähän samaan hommaan, kun päästään, että mistä sä voit tietää, että jos sä haluat ajaa vanhalla autolla vielä edelleen. Jos ne tekee sen laittomaksi ja ne saa valvottua sua ihan missä tahansa, niin. Että pay attention oikeasti. Tämä on niin kusinen diili, että tässä olisi vielä yksi päivä laittaa siihen, mutta joo. Vittu hallitus, haista